Seppälästä mulla tulee mieleen teiniajat, kun muistan tuolla Turussakin, kun ensimmäinen oikeastaan sellainen muistikuva, että pääsi omia rahoja tuhlaamaan, niin pääsin Seppälään ennen kuin oli mitään suurempia kauppoja tullut. Se, että vaatteet on suunnitellut suomalainen suunnittelija, on mun mielestä tärkeää, että tuetaan tätä meidän suomalaista suunnittelua ja muotoilua ja ylipäänsäkin nostetaan nuoria suunnittelijoita. Sopiva vaate on mun mielestä sellainen, että ei tarvitse miettikään, että on laitettu jotain vaatetta päälle. Että siinä on mukava olla ja tuntee olos kotosaksi ja rennoksi ja omaksi itsekseen. Tämä kuvauspäivä on ollut tosi mielenkiintoinen ja toki paljon odottelua, mutta kiva päästä myöskin heti näkemään sitä kuvaustyön jälkeä.